Siis tää on niin vitun hullu. Bombastic side-eye! Tää on kyllä most criminal offensive side-eye ikinä. Miettikää se määrä kommunikaatioa. Ja sellaista synergian omaisuutta, mitä nää vitun kalat... No ei ne oo kaloja. Mut joka tapauksessa, nää vitun olennot, mitkä elää veden alla, on pystynyt saavuttamaan. Että ne voi tehdä tollasen yhteisen liikkeen. Ja niinku... Se määrä ymmärrystä, mitä sulla tarvii olla tollasessakin tilanteessa. Vitun, mä oon nähnyt vähemmän aivosoloja suurimmassa osassa videopelejä, mitä mä olen pelannut mun tiimissäni. Rainbow Six Siegessä, Valorantissa, vitun CSssä, okei? Okay? Tää on vitun pelottavaa. Siis pelastiks noi niinku kalat ton tosta? Tää on safkaa se. Niin. No, anyway. Mut silleen, mistä vitusta ne edes tietää, että se on tossa päällä? Se määrä ymmärrystä, mitä sulla tarvii olla tollasessakin tilanteessa. Vitun, mä oon nähnyt vähemmän aivosoloja suurimmassa osassa videopelejä, mitä mä olen pelannut mun tiimissäni. Rainbow Six Siegessä, Valorantissa... Tehdä. Siis voiks ne sniffaa sen oikeesti? What the fuck? Käy vilaseet tosta. Siis tää on niin vitun hullu. Bombastic side-eye! Tää on kyllä most criminal offensive side-eye ikinä. Toi on kyllä aika sairasti. Miettikää se määrä kommunikaatioa. Ja sellaista synergian omaisuutta, mitä nää vitun kalat... No ei ne oo kaloja. Mut joka tapauksessa. Nää vitun ole... aivosolittamallemissa. Vitun pelottavaa. Tää oli kyllä aika sairas movement. Mut onhan toi hullu niinku, et miten ne voi kommunikoida. Miten ne voi kommunikoida, että ne vetää nelistää tosta. Ja ne hittaa tohon meininkiin niinku samaan aikaan. On toi aika hullua. Tai silleen niinku, et jos mä pelaan 2 kuukautta seksianttonia ja muitten kanssa stackissa ja me ei osata levittää mutkaa yhdessä, niin nää vetää niinku eka tämmösen. Niin onhan se nyt vähän tietysti silleen niinku, et ollaas me sittenkään silleen hirveä älykkäät. Ei mut oikeesti, siis en mä oon, siis mä oon pelannut niinku kuukausia samassa täkissä, mä en mene niinku yhtä silleen koordinoitusti johonkin niinku saitille, tiedätkö? Ees videopelis. Miten nää menee? Ei sen liikkeen, ja niinku... Siis mä voisin sanoa, että noi valaat on fiksumpia kuin meidän CSGO-stack. Emäntä ei oo laittanut kahvettia, Porise. Suodatin pussukat loppunut. Meikä mandoliini. Ui kauhea. Jos CS-pelaaminen olisi sulle tapa hankkia ruokaa. No siis Joni, low-key se on. Mut
Ei kyllä ehkä tommosella selviytymistavalla. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Tiedät, silleen, nää valaat, nää niinku tekee tämmöstä, että se keikkaa. Mitä ihminen tekee? Vittu, kattoo tämmösiä TikTokkeja 8 tuntia päivässä. What are you doing? Ja sit ihminen kuvittelee, että se on jotenkin vitun fiksu, tiedätkö? Jotenkin. En mä jaksa oikeesti. Siis mun respekti menee noille valaille oikeesti. Noin mun esikuvia, silleen low-key.